Hei kaikille. Olen tässä keskustelemassa Anttilan hallituksen puheenjohtaja Matti Laamasen ja toimitusjohtaja Matti Lemisen kanssa viime vuoden menestyksestä Anttilan ihmeestä. Matti Laamanen, miten tämä viime vuosi meni? No se meni erinomaisesti. Sanoisin loistavasti. Anttilahan teki yli 16 miljoonaa euron liikevoiton. Ja kun viime vuonna, siis 2003, tästä samasta asiasta keskusteltiin, ja Anttila oli tehnyt vähän yli 8 miljoonaa liikevoiton, pääjohtajamme sanoi, että Anttila on noussut kunnollisten yritysten joukkoon. Nyt me voimme todeta, että Anttila on loistava yritys. Ajatellaan, että 4/5 vuodessa niin tämä tulosparannus on ollut 28 miljoonaa euroa, ja se on, jos puhutaan mummo markoista, niin se on 170 miljoonaa markkaa. Monessa keskustelussa on tullut jopa käsitteet Anttila-ihme. Kun puhutaan Ihantala-ihmeestä, niin nyt puhutaan Anttila-ihmeestä. Ja joku sanoi, että tämä on Tuhkimo-tarina. Ja tämä on varmaan totta. Ja jos viime vuotta vielä ajattelee myynnin kautta, niin me ollaan onnistuttu monissa asioissa tosi hyvin. Varmaan palvelu ja palvelussa onnistuminen, asiakkaiden odotusten ylittäminen on ollut keskeisimpiä onnistumisia. Ja huippuna sitten tuo vuoden laatupalkinto. Kun 13 vuotta on jaettu Suomessa laatupalkintoa, kertaakaan sitä ei ole saanut kaupan yritys. Ja nyt sen sai Anttila. Se on myöskin loistava osoitus hyvästä työstä pitkältä ajalta. No entäs Matti Leminen, mitä sä nostasit esille viime vuodesta? Minusta kaikkein parasta oli se, että meillä oli erittäin hyvä myynnin kehitys oikeastaan kaikkialla, kaikilla tavaralinjoilla, kaikissa konsepteissa, kaikissa tavarataloissa. Meillä asiakasmäärät kasvoi, keskiostos kasvoi ja se tietysti kertoo sitä, että toiminta on ollut hyvää ja ollaan ollut asiakkaalle tarpeellisia. Meillä onnistui valikoimien parantaminen, kehittäminen hyvin, samaten suurten kampanjoiden läpivienti onnistui erittäin hyvin ja sitä kauttahan nämä myynnit kaiken kaikkiaan tulee. Myöskin ihan meidän saadun palautteen perusteella meidän myyntitaidot, asiakkaan palveleminen meni selvästi eteenpäin ja näiden summana tuli myös sitten tämä kannattavuuden merkittävä parantaminen. No mitäs nyt sitten viime vuosi, kun meni näin hyvin, niin mitä se mahdollistaa? No se tietysti, että kun kannattavuus on saavutettu, joka tässä on ollut keskeistä viime vuosina, niin se mahdollistaa myöskin investoinnit. Että nythän ollaan pidättäydytty investoinneista, uusista taloista, on jopa jouduttu lopettamaan muutamia taloja. Ja tietysti aikamoisen kustannuskuurin myöskin Anttila on käynyt. No niin, uusia tavarataloja on nyt syntymässä, Matti Leminen. Mitäs meille on tulossa? No, merkittävin on Espoon Leppävaaraan tuleva Sellon kakkosvaiheen Anttila tavaratalo, joka nyt syksyllä avataan. Se on meille selkeä lisää pääkaupunkiseudun tähän markkinataisteluun. Käytännössä ihan vastaavan veroinen projektihan oli tämä Kotkan tavarataloon siirtäminen samassa kauppakeskuksessa uuteen paikkaan, kaksitason ratkaisuun. Syntyy selkeästi tavaratalomaisempi kokonaisuus kuin vanha yksikkö, joka sekin sinällään menestyi ja hoiti hyvin asiansa. Meillä on Kamppiin Helsingin keskustaan nyt vaikeiden remonttien olosuhteiden jälkeen kesällä syntymässä täysin uusi Anttila-tavaratalo, vanhan graniitti-Anttilan peruja, jos näin voi sanoa. Ja nämä on suuret asiat. Me valmistellaan lisäksi vuoden 2006 keväällä avattavaa uutta kodin ykköstä itäiseen Helsinkiin Porttipuiston alueelle, jonka niin kuin rakentamistyöt hyvin pitkälle on jo tällä hetkellä käynnissä. Lisäksi on jotain suuria uudistuksia tavarataloissa. Jumbon Anttila kokee merkittävän tilamuutoksen tämän kauppakeskuksen laajennuksen yhteydessä. Samaten meillä on hieman pienempiä remontteja meneillään Joensuussa ja Lahdessa ja tietysti monessa muussa paikassa. Mutta nämä on isoja asioita meille ja tällä lailla niin usko, että Anttila vahvistaa sitä kykyä myydä jatkossa. Noin asiakkailta ollaan saatu palautetta, että nyt Anttilastakin saa palvelua. Mitäs ollaan tehty konkreettisesti näiden palvelutaitojen parantamiseksi?
ratkaisevia asioita oli muutama vuosi sitten tehty päätös, että nostetaan palvelu selkeästi tärkeämpään rooliin tässä tavaratalojen kodin ykkösten liikeideassa kuin mitä se on. Meillä on selkeä tavoite tarjota alan parasta palvelua ja palvelunlaatua asiakkaille. Sen tueksi on tehty jatkuvaa kouluttamista jo usean vuoden ajan henkilökunnalle korostettu näitä myyntitaitoja, asian tärkeyttä ja merkitystä. Pitäisi kuitenkin viime vuodelta hyvin tärkeänä sitä, että me selkeämmin vielä määriteltiin palvelun johtamisen käsite ja tavaratalojen johto, esimiehet tarkempien työkalujen kautta velvoitettiin tätä palvelua johtamaan, kehittämään, parantamaan yksiköissään. Ja tätä kautta niin on kyllä saatu, uskoisin, että tämmöinen ratkaiseva irtiotto tässä asiassa ja etumatka kilpailijoihin. Mä jatkaisin tähän vielä sen verran, että Anttilan maine on muutamassa vuodessa parantunut huomattavasti. Ja siihen on kyllä erittäin suuri tekijä tämä palvelussa onnistuminen. Ja tässä yhteydessä mä haluaisin sanoa jokaiselle anttilalaiselle erinomaisen kiitoksen siitä palveluhenkisyydestä ja kaikesta siitä työstä, mitä nyt on tehty, että tähän tilanteeseen on päästy ja että Anttilan maine on sillä tasolla, kun se tänä päivänä on. No, jos palataan vielä tuohon laatupalkintoon, mikä sen merkitys on? Sen merkitys on paljon suurempi kuin se on ehkä mediassa esimerkiksi näkynyt. Alan ammattilaiset arvostavat tätä laatupalkintoa korkealle tasolle. Ja kun sanotaan, että maailman huippuluokan yritykset, niiden laatupisteet lähtevät tuosta 600 pisteestä, ja Anttilahan saavutti lähes 550 pistettä, joka tarkoittaa, että ollaan siinä kynnyksellä, että puhutaan maailman huippuluokan yrityksestä. Niinpä. No, milläs konsteilla tähän, minkälaista kehitystä tämä on vaatinut, että Anttila tämmöisen laatupalkinnon voitti? Se on vaatinut usean vuoden systemaattisen kehitystyön. Tietysti kun käydään tavaratalokauppaa, niin se liittyy tähän tavaratalokonseptin kehittämiseen, valikoimien ostamiseen, parantamiseen, tavaratalojen tilanhallintaan, osastojen muodostamiseen, palveluun, logistiikkaan, markkinointiin. Tämä laatupalkinto perustuu eurooppalaisiin laatustandardeihin ja siinä menestyminen edellyttää sitä, että kaikilla liiketoiminnan keskeisillä asioilla toteutuu asiakaslähtöisyys, sisäinen tehokkuus, hyvä henki työyhteisössä ja näiden avulla saavutettavat hyvät tulokset. Ja siksi vaikka laatupalkinto on yhdeltä vuodelta saatu, mutta käytännössä se palkitsee monivuotisesta työstä ja osoittaa meille, että Anttilan työohjeet, menetelmät, osaamistaso on kansainvälisellä tasolla huippuluokka. No, toimitusjohtaja, miltä tämä vuosi näyttää? Meillä on alkuvuoden kaupankäynti lähtenyt hyvin liikkeelle. Näyttää siltä, että olemme edelleenkin alaa paremmassa tahdissa. Uskon, että sillä työllä, mitä olemme tehneet, niin pääsemme tänä vuonna hyvin eteenpäin. Ja kiittäisin koko henkilökuntaa kaikkia niistä ponnisteluista, mitä tässä vuosien varrella on tehty asiakkaiden hyväksi. Uskon, että tulevaisuus on Anttila. Ja Matti Laamanen, mikä on Anttilan tulevaisuus? Näyttää erinomaiselta. Kannattavuus on saavutettu pysyvästi ja henkilökunta on innostunut. Kauppa käy, valoisa tulevaisuus. Tärkeää, että uskomme itseemme ja ylitämme asiakkaan odotukset. Siitähän kauppa on kiinni. Haluan kiittää vielä myöskin kaikkia anttilalaisia ja toivottaa oikein hyvää kevättä kaikille. Kiitoksia molemmille Mateille tästä mukavasta juttutuokiosta. Ja omasta puolestani toivotan oikein hyvää kevättä myös teille.